se, että sä haluat joka päivä olla parempi, mitä sä eilen olit. Niin se mun tavoitteeni. Mä teen sen paremmin, kuin mä viimeksen tein. Se, että on yksi raaja vähemmän, niin eihän sitä luonnetta mihinkään muuttanut. Samanlainen sisukas mä oon ollut ihan pienestästi. Mä harrastin telinävoimistelua, mutta sit mä aina niin kuin juoksin koulumatkoja, kävin juoksukilpailuissa, hiidettiin. Että aina se kestävyysurheilu on ollut niin lähellä sitä sydäntä. Sairastuin 8-vuotiaana luusyöpään ja sitten pari vuotta vietin sairaalassa. Kotiin palasin 3 raajaa tallella. Eli mulla siis reisiproteesi, eli on amputoitu reidestä. En koe kauheasti, että se vaikuttaa silleen mun arkeen, koska siihen on niin tottunut jo, että joka päivä kuitenkin alkaa aamu silleen, että mä etsin mun toisen jalkani proteesin jostain. Et mä en halua ikinä peitellä sitä. Mulla on vähän 2 erinäköistä jalkaa, mutta mulla on aina vaan se, että pääasenne toimii. Mä en ole ikinä niinku ajatellut, että kun mä menen starttiviivalle, että okei, mä oon tässä niinku se vammainen ja nuo vammattomia, vaan me ollaan kaikki niitä, ketkä halutaan voittaa tää kisa. Triathlonissa on ehkä se, että mä niin nautin semmosesta, että saa viedä itsensä ihan finaaliin oikeastaan. Mulla on ehkä se, että mä vedän mieluummin ne överikkovajarit. Mikä on isoin asia mulle ehkä, kun ihmiset tuntee mun yksijalkaisen ihmisen. Ja kun mä haluaisin kuitenkin, että ne tuntis mut niin kuin Liisana. Samanlainen vammaisurheiluissa mä haluaisin, että mut tunnetaan niin kuin, että tuo oli se intohimoinen urheilija, eikä se yksijalkainen urheilija.